Moikka moi vain kaikille ihmisille, eläimille ja elämän muodoille. Mä annan valtuspäivätseta kakkusta. En tiedä miksi. No, käy olla tässä vaiheessa, missä saadaan repeatteri. Monta tät. Hold up. Ei vitsi tautaa. Logia. Hold on a sec. Ne. Nyt tässä on äänet. Tästä tulee onko. Kettu. Okay, I'm gonna be dead. So freaking dead. No niin. Ah, repeater. Aika hyvä Torchwoodin kanssa. Me jäi se. No glitch on, please. Punkku takaa.
tekstit tämä pökee. No, aika upgradea meidän riviteri. Reader. Anyways. En tiedä. Mikä muu nyt? Ei tämmösiä tasoja taas. Nämä tästä sitten. Tämä ja... Tämä. Se taas tosta noin toi. Tää tulee olemaan vaikeeta. Siis B-shooteri ja toi Torchwood on ihan niin kombo, mutta tää repeateri niin perfect. Just freaking perfect. Omge. Just any. Niin, siinä pidi kaalit. Anyways. Please, ota se kiitos. Ei, älä tee sitä. Te kaikki mun, hei. Tää on Torchwoodin kanssa todella hyvä. Nyt tuli ekeissä mait. Kaveri. Niin. Voitto. Vedetään vielä yksi ja sitten, niin lopetetaan tämä jakso. Yksi taso siis. Okei. Ei kettu. Oh, sure. Oh, my God. Okay. Joudu odottaa kahta aurinkoa. Tää tässä on todella hyvä tyvä. Toi melonpultti. Mitä tästä tämä? Laitetaan iceberg lettuce tuohon. Tai miten mä sanoisin iceberg litsulle. Siis toi tuossa on Twins and Follower. Siis se on
todella hyödyllinen. Sä ottaa yhden auringon sijasta kaksi aurinkoa. Joka siis on aivan mahtavaa. Perfekto. Anteeksi, mutta mitä ihmettä en ole. Anyways, jatka tossa. Onko nämä Twins of Flowerit ihan pikkusen hopeita? En tiedä, siis näissä on ihan hirveesti aurinkoja. Kuten näette. Mikä mun nämä? Voit sä edes jos... Oletko tietä mikä on vielä overpowerempi? Ihan hirveesti aurinkoja. Meneekö vähän yli? Ehkä. Mutta siis se on ketun overpowered niin sanotusti. Ja varsinkin Melonpultin kanssa, oh my god. Se vasta saa Wild West, mutta... Joo. Ei. Eikä okei. Okei, meillä on vimpommi kysymysmerkki. Siis vesiviloodit ovat hyviä. Kertokaa mielipiteeni kommenteissa. Sinne muuta on mennyt. Kertokaa myöskin siellä kommenteissa. Anyways. Vedetään sä meloodeilla. Niin. Tässä on musta kuitenkin. Kommentoida se oli sitten moi.